mä en tiedä miksi, mut kesä on aina kuulostanut musta tosi kivalta. Toi aurinko ja sit toi helle. Niinkä? Sulla ei taida olla kokemusta lämmöstä. Ei. Mut joskus mä suljen silmäni ja kuvittelen millaista ois kun on kesä. Meettinen. Kedolla hyöri touhuten, mut meikä elelee lumiukon vain kesä. Mä juon viileää ja hiekalla grillaan kylkeää. Päivätyn oikein kivasti, kun on kesää. Kun vihdoin kesä tuuli vie pois talven pakkaset, saan kokeilla, miten voi kulahtaa vetemä lämpimään. Ja mä voin kysellä, mitä muut musta pitävät. On kuulimpaa, kun vihdoinkin on kesä. Da-dam, da-duu, ba-ba-ba-ba-ba-bu. Kylmä ja kuuma, ne yhteen soppii. Huomenna pannaan pussauskoppiin. Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ra-ra-ra-ru. Talvella viihdytään vällyjen alla. Sen siedän mä kyllä, kun tiedän, että kesä tulee. Kun mä sentään mä silloin aina unelmoin, et stressin alla auringon mä purkaa voin. Taivas on sininen. Te ootte siellä myös. Tuskin kylmäksi jään, kun viimeinkin nään mä kesän. Mä kerron. Etkä kerro. Oh!